mennään herättää Aleksi. Silleen, että se varmasti herää. Tää on sun ensimmäinen päivä palomiehenä. Voitko nyt kertoa, mikä pirulainen minut tänä aamuna herätti? No koska, siis se on sankoruisku. Yksi varmatoimisimpia sammutusvälineitä on Planet. Ja koska sä olet nyt ollut ensimmäisellä paloasemalla, niin palokuntaan kuuluu sellainen perinne kesämiehen kastelu. Ja nyt sut on kasteltu, eli sut on hyväksytty tähän meidän palokuntayhteisöön. Eli omalla tavalla tämä on niinku kunnianosoitus. Se oli nimenomaan sitä. Sillä ei ole mitään tekemistä minkään niinku... Kettuilun. Ei. Okei, no. Absolutely. Mä meinasin jo vähän suuttua, mutta tämähän olikin oikein ilon ja onnen päivä. Näitä arvoa, mihin mennään. Yeah! Täytyy kyllä ihan sanoa, rakas kollegani Lloyd, jopa voisi ystäväksi nimittää. Et nää aamuherätykset ei oo mua varten, niin oliko tää sun saatana ideas, että me herätään niinku kukonlaulu-aikaa? Jos me ei herättäis nää aikaisin, niin me ei kerättäis touhumaan niin paljon. No touhusta puheen ollen seuraavana touhuna olis kohteen armotta. Olkaa hyvä, herra pörttyynä. Laulun hengetön. Nyt joku hyvä sitten. Kouvola. Siis pelkkä Kouvola. Ei edes mikään kohde siellä, vaan pelkkä Kouvola. Tänne on kirjoitettu pelkkä Kouvola. Otapa Matti, katsotaan vähän missä on. Tiesitkö, että Kouvolassa oli tos muutama vuosi sitten kampanja? Hashtag mun betonihelvetti. Joo, siis mä oon kuullut aika monelta sitä, että Kouvola on aika ankee paikka. Mutta onko se oikeasti, vai onko se vaan tiiäksä semmonen niinku, vähän niinku meemi? Että onko se oikeasti niin ankea, mitä sanotaan? Niin siis kohtaan se selviää. Me mennään Imatra, siellä haisee paskat. Lappeenrannasta ajetaan vaan ohi, nostetaan kättä kuivumaan. Luumäki. Täällä pysähdytään kahville sitten Luumäki. Absoluutti. Ja sitten Kouvostoliittoon. Eiköhän lähdetä katsomaan, että onko se nyt sitten? Onko Kouvola nyt niin ankea, kun puhutaan? Ei ainakaan silloin, kun me ollaan mestoilla. Ei Kouvola, todellakaan. We are right there. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin onhan tää auto ihan täys. Niinku, sanonko ihan niinku suomeksi? Joo. Paskaläjä! Herjäävä kasa paskaa! Hienoksi sinulle siellä, rakas ystävä. Tää puhaltaa niinku lämmintä ilmaa niin, että se sun niinku faces on vitun kuuma. Mut sitten tuolla ylhäällä on semmonen luukku, jonka mä nyt äsken teippasin. Muutenkin, siis perseestä ja selästä on ihan jäätävän kylmä. Siis täällä tuulee, täällä kopissa. Tosiaan ulkona paistaa nyt niinku suhteellisen lämmin aurinko. Niin ulkona kun mä olin, niin takkia ei tarvi. Mutta kun hyppään tänne kyytiin, niin mä laitoin toppatakin päälle. Koska niinku siis, täällä tulee kipeäksi tässä autossa. Koska me painetaan täällä kuitenkin massiivisesti 100 kilometrin tuntivauhtia aina kun mahdollista, niin se tuuletusräppänä lävähtää vielä auki. Ja silloin täällä vetää niin kuin, vielä enemmän kuin nyt. Ja koko ajan hulisee. Et sä kyllä voi käyttää kännykkää samalla, jos ajaa. En voikaan, mutta mä laitan tätä navigaattoriin. Huomaatteko, että käytännön miehet ja sitten teoreetikot, ne on aina erikseen. Vittu, sä oot vastuussa mun hengestäni tälläkin hetkellä, niin kyllä mä saan kommentoida. Niin on. Kelaa. Ollaan kohta perillä. 10 kilometriä Kouvolaan. 10 kilsaa Kouvolaan. Mataksella ollaan joku vastaanottokomitea. Jos ei ole, niin järjestetään. Kaupunginjohtaja, mä niin kuin lähden tässä tavoittelemaan. Joo. Kuka se on Kouvolan kaupunginjohtaja? Kouvolan kaupunginjohtaja on Marita Toikka. Marita Toikka! Marita, hear me, come! Näet sä ton? Mikähän toi on? Ajo siihen! What? Tää täytyy nähdä. What? Chica, kun on leijona. Menees tonne pyrkkaille. Siis nyt mennään, Chica. Siis what is this? Ni hao! Tää on joku 10 metrinä. Pieni
Kiin. Onkohan toi nyt ihan laillista? Mut kato tätä, siis tässä on nää patsaatkin. Siis anna 10, jos tiedät mikä mesto tää on. Nordic China Sale. Mikä muuta? Hei, olet ota se tää, niin mä googlaan mikä hemmetti tää on. Olet tässä, täällä oli joku ennustaja. Mennään, löytyy aika nopea. Syksyllä 2007 oltiin avajaistunnelmissa Nordic China Centerin suhteen. Alkuperäinen idea kiinalaisen tukkukaupan keskuksesta kuitenkin nopeasti valui harakoille, kun paikalle ilmestyi kiinalaisia rihkamakauppiaita. Unelmat eeppisyydestä murskattiin lopullisesti 09, kun rajavartiolaitos, tulli ja skoudet päräytti yhteisoperaation. Keskuksen pyörittäjä epäiltiin laittoman maahantulon järjestämisestä ja veropetoksista. Syytteet jäivät nostamatta, mutta paikka autioitui ja velka vaan kasvoi. China Centerin tulevaisuus on vielä täysin auki. God damn! Siis kato tätä mestaa! Tää on kind of like a crime scene. Me ollaan niinku entisellä rikospaikalla, mutta mä en oo mikään ennustaja, mutta voisin sanoa, että tulevaisuus ei näytä hirveän valoisalta. Itse asiassa tää mestakaan ei näytä hirveän valoisalta, mutta käydään nyt kiertää edes. Pikku turne. Totta. Siis ihan hieno portti oli, mutta niinku... Mut ei täällä oo mitään. Tää oli siis... Me ei tuhlata aikaa tänne. Ski to fuck. Get the fuck outti! Toi oli Kouvola. Siis... Niin kun puhuttiin siitä, että Kouvola on ankee, niin... Tää oli ankee! Se oli niinku pieni pala Kiinaa, suuri pala Kouvola. Oh my god. Ei, mutta tää portista kyllä pisteet. Niinku kiinnitti huomioon, tiiäksä. Mulla on semmonen olo, että mä haluan mun 10 minuuttia takas tosta. Homman nimihan on se, että kun menee uuteen kaupunkiin, siis en tarkoita nyt uutta kaupunkia, vaan niinku... Sinulle uusi kaupunki. niin, kirkko täytyy aina tsekata. Totta kai, kun me ollaan ostettu kuolema tavallaan patsaana, niin me mennään pirun torjuntaosastolle tsiigaamaan, että miten henkinen hyvinvointi. Tää on sangen mielenkiintoisen näköinen ulkoa, mutta mä uskon, että se on sisältä ihan kutkuttavaa. Patti! Päästä! Let's go! Lord, give me a sign. Ei pahan näköinen itse asiassa. Ja kuunteletta akustiikka! Hallo! Eikö täällä ketään? Virauta sieltä nyt. Ota satunnainen sivu ja siitä laulat. Onko satunnainen näissä tiloissa kuitenkaan vai tuleeko johdatuksella? Niin totta. Tie taivaan kaita ahdas on. Ja vaan matkamiehen voittohon vie. 364. Sä voisit säästää tän. Lähtee e-mollista. Pistetään toi Osmo tohon nyt. Mitäs tykkäsit? Pidin kiitos paljon tota. Mä käyn kerää kansalta kolehdin. Joo. Sitten kerätään kolehdin kohteena Yleisradion nöyrät, mutta reippaat retkeilijät. Yleisö on toki vähän vähänlaisesti tänään. No kyllä multa kymppiliikenee aina kolehtiin. Ei vittu, se on hyvä läppä. Mies olette se oma kolehti. Huomio! Onko kaupunginjohtaja paikalla? Kaupunginjohtaja, ulos virastotalosta 5, 4, 1. Sipisee! Niin että jopa sillä asialla tuntiin, että kun teillä on Kouvolalla tietynlainen maine! Kyllä nyt luulis jokaisen ymmärtävän, että betonibrutalismi ei oo ihan kaikkia varten! Toikka, Marita. Yleisradio kutsuu. Täällä on pikkusen korkea-arvoisempaa porukkaa nyt täällä alaovilla, että... Nyt kurkkaappa ikkunasta, niin näet, ketä täällä on. Toikka, Marita. Ei näe edes liikettä ikkunoissa. Onko täällä ketään?
Sanotko, että on käynyt inhimillinen erehdys? Tämä on virastotalo ja hän on kaupungin talolla. Pahoittelut pienestä hämmennyksestä. Marita onkin kaupungin talolla eikä virastotalolla. Voitte palata töihin. Välittömästi. Valita! Jos nyt mielään tappio meidän hyväksytään, että kaupunginjohtaja ei ehkä kiinnosta paskan vertaa nähdä yleisradiolaisia tällä punaisella minuutilla. Retkikuntamme siirtyy grillaamaan keskelle keksintöä protestina. Mä ajetaan keskelle toria. Kyllä. Olkoon se meidän aktiivinen vastarintamme. Kauppaan ja... Kaupan kautta. Ja mulla on bravuuri. Pekoni, juusto, sienet. Mä lupaan, sä tulet rakastumaan niihin. Kuulostaa erittäin hyvältä. Let's go. Let's go! Hei, Kouvolan tori! Mä sanoisin, että Kouvolan keskipiste on aika lailla tässä. Sitten rillataan vai? No niin, rillataan! Rillataan! Ei sun mitään tuli juttu. Olis bensaani. Musta tuntuu, että bensalla ei voi oikein grillata. Freddy Faija laittoi joskus, oltiin futisturnauksessa, niin 80 viunaa sytytti sille. Tuhlas hyvää viinaa. Joo, sitä se sanoi, että perhana kun olisi muistanut ostaa sytysnestettä, mutta että hän nyt uhrautuu nuorten urheilun puolesta. Ollaan vähän kuin tiedätkö New Yorkin kaduilla tässä nyt. Jumalauta, tuohan lämmittää mukavasti. Meinaan makkara meinas lähtee. Meinaska luikahtaa makkara. Tää on kyllä aika kuuma, miten mä lasken tän tähän venään? Tosta keskeltä tätä kiinni. Keskeltä kiinni, joo. Laske sä sen. Ai. Onko ikinä grillannut Kouvolan torilla? Onko ikinä grillannut millään torilla? En, kun en ole torimyyjänäkään ollut grillin täällä. Jep. Mä en oikein mietti. Kaiken näköistä on torilla kaupan nyt kyllä. Sama homma. Mä itse asiassa pääosin silakkaa. No! Satana! Kokin sormet! Mitähän ne sun luokkakaverit, jotka on edelleen niinku alalla, niin varmaan opettajakin yhdessä. Se olisi niin härskiä, kun se syttyisi tulee. Olis se kontsa ainakin. Oh. Hyvin muuten palaa toi alahyllylläkin. Boom. Tadaa. Eli mitä meillä on tänään tarjolla, kiitos? Meillä on pikkusen potku makkaraa. Ja sitten meillä on pekoniin käärittyjä herkkusieniä, joissa on sisällä sulatejuustoa. Oh. Ai. Käydäänkö pöytään? Vaikka penkit vai ollaanko tällä niin meritiedustelijana, että mitäs meillä on tässä ruokana? Syökää ihan, ei mitään kiirettä. Toi sun asentos näyttää vähän Parikkalan patsaspuiston patsalta. Sun tulee savu suusta, tai siis höyry suusta. Ei helvetti. Pikkasen maistuu sytysnestä, kun vähän ehkä hätäiltiin, mutta muuten niin maku. Kaksi peukkua eli täydet. Mm. Täydet piste. Hei, en mä turhaan käynyt kokkikouluun. What's up? Näin niinku päivän päätteeksi, niin Kouvola. Ei niin ankea mesta kuin väitetään. Jaks? Mä voisin tulla uudestaankin. Ehdottomasti. Siis jopa tää arkkitehtuuri viehättää mua. China Centeri yllätti mut. Ja kirkosta saatiin vähän semmoista... Hengellistä turvaa! Joo, niin on. Niin uskallan yläpyä tässä. Otetaanko hyvän mielen Kouvolasta Polaroid selfie? Otetaan. Ai toi pulta oikeesti joka kerta niin paljon. Mitäs keittiömestari oot noista nukkumapaikoista mieltä? Jompikumpi nukkuu alhaalla, jompikumpi nukkuu ylhäällä. Lämpö nousee ylöspäin. Niin sä haluut nukkuu ylhäällä? Absoluutti. No taas otan äijä luki mun ajatukset. Not just a pretty face, kuunnan mä klaava. Mä otan klaava. Eli numero. Joo. Ai.
Dips yläsänkö. Come on! Miten mä havinnut joku 100 kertaa putkeen mulle? Kohtalo. Itse asiassa tää heittomerkeissä sänky ei oo niin paha, mitä mä kuvittelin. Mut mua vähän hiittaa, tiiäksä se, että jos mulla on joku, joku torikauppia paikalla, niin mitä sit aamulla tapahtuu, kun sen pitäis pulappaa tähän? Ja sitten sanotaan, että suokaa anteeksi. Voinko mä auttaa jotenkin tässä? Tästä Jari Termo paskaa! Tällä sillä.